Katso noita dinoja. Hei, tehdään tästä dinosta yhtä suuri kuin Scorpios Rex. Missä kaikki minun dinoni ovat? Minun on korjattava tämä ennen kuin ne tuhoavat kaiken. Piiloudun tänne. Tämä on Lopostropheus. Hän eli noin 200 miljoonaa vuotta sitten. Se on yksi varhaisimmista lihansyöjädinosauruksista. Hänen fossiilinsa löydettiin Ranskasta. On aika palata takaisin. Olet paljon söpömpi nyt. Mennään. Vain 8 jäljellä joo. Kuulen dinosauruksia. Wow. Tämä on Carnotaurus. Carnotauruksella oli suuret sarvet ja vahva kevyt kallo puremiseen. On aika palata takaisin, Carnotaurus. Mennään. Wii. 7 dinoa jäljellä löydettävänä. Tää on Scorpios Rex. Katsotaanpa tarkemmin. Se oli ensimmäinen luotu hybrididinosaurus ja se voi lisääntyä itse. Se on mutantti, se on sekoitus 4 dinoa ja sammakkoa. Se on todella nopea, vaarallinen ja sillä on myrkylliset piikit hännässään. Toivottavasti hän ei näe minua. Mennään takaisin, sinä tuhma Scorpios Rex. Tämä huone on niin hauska. Kiipeämme tämän seinän yli. Mikä se on? Missä minun sauvani on? Minun täytyy löytää sauvani. En löydä sitä. Se on Herrerasaurus. Se on lihansyöjädinosaurus, joten minun on oltava varovainen. Selvä. Mä olin lähellä, lopulta olet lelu. Pysy tässä, älä mene minnekään. Tämä on Prestosuchus. Prestosuchus oli sukua krokotiileille. Prestosuchuksella oli syvä, pitkä pää vahvoille leuoille. Lopulta olet taas lelu. Odota, kuule jotain. Mennään tarkistamaan. Tää on Iguanodon, yksi 3 jäljellä olevasta dinosta. Iguanodon on kasvinsyöjä. Se voi kävellä 2 tai 4 jalalla. Hyvä on, kulta. On aika mennä kotiin. Mennään hakemaan lisää. Vau, tää on supermarketti. Otetaan ostoskärryt. Pidän sauvani tässä toistaiseksi. Mennään ostoksille. Otetaan banaani. Oi, persikka. Rakastan persikoita. Mikä tämä on? Mikä se on? Kuulitko sen? Luulen, että se on dino. Mennään katsomaan. Tää on Xuanhanosaurus. On aika muuttaa sinut takaisin leluksi.
Odota, missä minun sauvani on. Se oli yksi varhaisista suurista teropodinin osaureista ja fossiileja löydettiin Kiinasta. Missä on minun taikasauvani? Missä se on? Missä se on? Sipulit, ettekö kuule, missä minun taikasauvani on? Voi, unohdin sen, jätin sen kärryyni. Tässä se on, typerys. Aika muuttaa sinun dinosaurusleluksi. Mennään takaisin. Vihdoin voin levätä täällä. Voi luoja! Hyvänen aika! Tää on Sarcosuchus. Sarcosuchus oli valtava muinainen krokotiili, joka eli joissa ja järvissä. Sillä oli noin 100 hammasta kalojen ja jopa dinosaurusten tarttumiseen. Aika palauttaa sinut takaisin. Mennään hakemaan viimeinen. Missä hän on? Voi luoja. Tää on Tarbosaurus. Tarbosaurus oli läheistä sukua T-Rexille. Sen fossiilit löydettiin Aasiasta. Lopuksi kaikki dinosaurukset kerätty. Kokoelmamme. Tämä on aivan mahtavaa. Lounasaika Indominus Rex. Nam nam nam. On aika syödä Allosaurus. Nam nam nam. Dasha, Alex, meidän Stegosaurus on paljon pienempi kuin Indominus Rex ja Allosaurus. Mutta minulla on idea, miten voimme tehdä siitä suuremman. Ovat joka puolella. Minun täytyy saada taikasauvani takaisin ennen kuin ne tuhoavat talon. Se on Stegosaurus. Stegosaurusilla oli suuret luulevyt selässä. Asetetaan Stegosaurus paikoilleen. Löysin dinosauruksen, anna minulle taikasauva. Tämä on Allosaurus. Se eli 150 miljoonaa vuotta sitten. Nimi Allosaurus tarkoittaa erilaista liskoa. Se on yksi kuuluisimmista lihansyöjädinosauruksista. Kyllä! Sainpas sinut. Viedään sinut takaisin. Tässä on Bajadasaurus. Kukaan ei tiedä, miksi se tarvitsi noita piikkejä. Bajadasaurus on yksi oudoimman näköisistä dinosauruksista. Palataan takaisin, Bajadasaurus. Näinkö sen? Voi hyvänen aika! Tämä on Spinosaurus, joka on nimetty 7 jalan pituisen selkärankansa mukaan. Se eli noin 100 miljoonaa vuotta sitten. Joo, ymmärsin sen. Viedään sinut takaisin, Spinosaurus.
sukupuuttoon kuollut krokotiilieläin. Hyvä on! Ryhdytään tähän! Joo! Sainpas sinut, Kryposushus. On aika palata takaisin. Vau, tämä on Parasaurolophus. Tämä dinosaurus on tunnettu pitkästä harjastaan. Kyllä, se onnistui. Hyvä on, Dino, mennään! Missä dinosaurukset ovat? Oi, tuolla! Katso tätä! Vau! Se on Teryzinosaurus. Sen nimi tarkoittaa skifliskoa, koska sillä oli valtavat jopa metrin mittaiset kynnet. Hui! Sainpas! Mennään! Kuulitko sen? Se tulee olohuoneesta. Palaan asiaan ihan pian. Wow! Mitä taas ei todellakaan voi olla totta. Tässä on Mosasaurus. Mosasaurus oli valtamerten huippupeto, mutta se ei ollut dinosaurus. Se oli jättimäinen merimatelia. Viedään sinut sisälle. Mitä vielä yksi? Vau! Triceratops! Sen nimi Triceratops tarkoittaa kirjaimellisesti kolmisarvista kasvoa. 2 suurta sarvea silmien yläpuolella ja 1 pienempi nenässä. Se oli valtava, noin 30 jalkaa pitkä, 10 jalkaa korkea ja saattoi painaa jopa 12 tonnia. Sain Triceratopsin, mennään takaisin paikoilleen. Mistä se oikein tulee? Vau, pterodaktyli! Tiesitkö, että pterodaktyylit eivät ole dinosauruksia? Ne ovat itse asiassa lentäviä matelioita ja kuuluvat erilliseen ryhmään nimeltä pterosaurukset. Viedään sinut takaisin. Häh? Se on Brachiosaurus! Vau! Niin pitkä kaula. Brachiosaurus pystyi syömään lehtiä puista jopa 40 jalan korkeudelta, mihin muut dinot eivät yltäneet. Kyllä. Sainpas sinut. Mitä? Kuulitko sen? Tää on Indominus Rex. Se on kuvitteellinen dinosaurus, ei oikea dinosaurus. Vau! Sillä on tappavia ominaisuuksia, kuten voima, älykkyys, naamioitumiskyky ja lämpönaamiointi. Viedään sinut takaisin. Tää on
rakas saalis. Älä huoli, mennään takaisin kotiin. Kaverit, eikö jätetä dinosaurusten kokoja rauhaan? Kyllä. Odota hetki. Brachiosaurus on kadonnut. Luulen, että unohdin sen ulos. Voi ei! Ei voi olla totta! Dinosauruksia! Apua! Tänään opitaan ötököistä. Tämä on muurahainen. Tämä on mehiläinen. Ja tämä on rukoilijasirkka. On lounasaika. Mihin kaikki ötökät ovat menneet? Apua, auta minua, auta minua. Voi ei, isä tarvitsee apuamme. Hei, talo on täynnä ötököitä. En tiedä mitä tehdä. Ei hätää, me pelastamme sinut. Minun täytyy piiloutua. Voi isä parkaa. Nähdään. Hei, meidän täytyy pelastaa talomme ötököiltä. Mutta meidän täytyy jakautua. Kerätään kaikki ötökät talteen. 1, 2, 3, mene! Täällä pitäisi ehdottomasti olla ötököitä. Odota, kuulitko sen? Haluaisitko syödä kaikki hedelmäni? Sainpas. Hei ötökkä, tiedän, että olet täällä. Siinä sinä olet. Halusitko pestä kätes? Halusitko piiloutua tänne? Minun täytyy tarkistaa tämä huone. Ehkä olet täällä. Jalkapallostadion. Ei. Aha. Luulen, että löysin muusikon. Nämä eivät ole ötököitä, ne ovat ankkoja. Luulen, että löysin jotain. En aio jakaa huonettani kanssasi. Et ole meidän lemmikkimme. Luulen, että kuulen jotain. Löysin sinut.
Mikä suuri ötökkä? Löydän teidät kaikki. Mikä tuo haju on? Luulen, että et kuulu tänne. Voi luoja! Tämä ötökkä on valtava! Miten edes saan sinut kiinni? Uh-oh. Okei, heippa kai! Katson nyt, kuinka monta ötökkää olemme keränneet. Opetellaan lisää ötököistä. Tää on sarvikuonokas. Tämä on heinäsirkka, sen viikset ovat pidemmät kuin sen vartalo. Tämä on mehiläinen, sillä on 5 silmää, mutta se ei näe punaista. Tää on rukoilija Sirkka. Rakennetaan hyönteistorni.